No, mun isä on tehnyt hyvin pitkään duunia samalla sektorilla. Hän on ollut IT-sektorilla oikeastaan IT-sektorin synnystä asti. Hän jäi juurikin itse eläkkeelle. Mutta esimerkiksi hän toimi yhdessä organisaatiossa nyt työuran loppuvaiheessa noin 20 vuotta. Ja itse mä en tiedä edes, että haluaisinko sitä. Totta kai edelleenkin tosi iso osa ihmisistä haluaa pysyvyyttä työelämältä, varmuutta, että voi suunnitella muuta elämää. Mutta mä kuulun ehkä niihin, jotka toivookin vaihtuvuutta siihen, mitä tekee elämässä. Ja mun äiti taas on toiminut nyt viimeisimmät vuodet EU-projektitarkastajana Pohjois-Savon liitolla. Ja hän on sitä kautta tätä EU-skeneä pyöritellyt enemmänkin ja hänen kanssaan ollaan kyllä käyty keskusteluja siitä, esimerkiksi siitä, miten Suomessa viesti, mitä EU Suomelle antaa tai Euroopan tasolla tehtävät päätökset, ymmärretään Suomessa ehkä hieman liiankin tarkasti. Eli EU-tason päätöksenteossa yritetään kuitenkin tuoda merkityksiä ja lopputulosta, mutta Suomessa helposti ymmärretään pilkulleen kaikki esimerkiksi direktiivit, asetukset. No asetukset onkin jo suoraan lainsäädäntötasoa, mutta se, että Suomessa niiden soveltamisessa ei mennä merkitykseen, vaan pysytään ihan siinä sanatasolla ja pyritään tulkitsemaan pilkun tarkasti, mikä sitten oikeastaan on jossain määrin tarpeetonta, että meidän pitäisi päästä enemmän sinne merkitykseen kiinni.